Hirvee. Se olisi nyt jälleen ostosten esittelyaika. Ei tullut nyt mitään isoja ostoksia tehtyä. Ensi viikolla pitää sitten käydä jouluostoksia ja muita tekemässä. Niin ostettiin nyt tässä, että niin pärjää viikonloppu yli. Ja otetaan täältä reppu sitten ensin perinteiseen tyyliin. Eikä syöksylaskutyyliin. Spruittia. Spruittia. Maitua. Maitua. Täällähän ei ollutkaan tässä pussissa kun Potran niin poika tuli. Tässä on 3,5 kilon luuton juhlakinkku. Tehdään nyt ensiksi tämmönen testikoekin kuostainen ensi viikon sitten, kun on jouluaattomasta ensi viikon. No on se perjantaina. Kiveskyylän palvojan jauhen ja maksapihiviä. Jylmystiä. Jylmystiä. Ja pasistipussi kinkulle. Valkospuli ja myrskää. Lisää he valkospylin myrskää. Ja sitten tätä viimeinen pussi. Jylmystiä. Lökiä. Sillison sarnea. Kuolmikjäärydeitä. Rimik minimitomaattia. No semmoisia. Ihan minä näillä viikonlopun lippäriä, kun mulla on tuolla vielä edellisiäkin syömättä eineksiä, niin ei tarvinnut tuo enempää ostaa. Ja sitten minulle tuli joulukortti. Esitelläänpä se Kivikauden kylä. No Saarijärvellä. Onko se Kivikauden kylä siinä? Kyllä siinä on vesieläinpuistokin siinä ihan hollilla. Mä muistan kuin ihan väärin. Tätä sanotaan hyvää joulua ja parempaa uutta vuotta. Onnea ja menestystä toivoo TT Sport ja Viitasaarelta. Noin. Kiitoksia vaan kortista. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, otetaan vähän punaista ja maitua. Noin, hyvät ja torjantajat kaikille. Se on morjes.